tässä Sami Metelinen, verkkouutiset Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous. Siirrytään käsittelemään varapuheenjohtajan vaalia, joka on sunnuntaina nyt haastattelussa kansanedustaja Antti Häkkänen. Antti, miksi pyrit varapuheenjohtajaksi? Kokoomus on itse asiassa avainasemassa nyt tämän vaalikauden aikana siinä, että saadaanko nämä tärkeät talouden, työmarkkinoiden, soten uudistukset eteenpäin. Ja me ollaan itse asiassa semmoinen selkäranka hallituksessa, että nämä asiat saadaan eteenpäin. Siellä on ihan riittävästi tiettyjen hankkeiden vastustajia. Kokoomuksen arvomaailman kautta saataisiin järkeviä uudistuksia eteenpäin, mutta tällä hetkellä meidän pitää vahvistaa puoluetta. Mä uskon, että uusi puheenjohtaja Petteri Orpo pystyy tekemään sen, palauttamaan asiaosaamisen, asia-argumentoinnin kokoomuksen sisälle, että me tehdään kunnon valmistelua, sisältövalmistelua, ja sen jälkeen pystytään kansalaisille perustelemaan asiat, että me ollaan tasapuolisesti kaikkien asialla. Kokoomuslaiset, paikallisen sopimisen lisäämiset, valinnanvapaudet, muut hyödyttää niin köyhää kuin rikasta tässä maassa, hyödyttää kaikkia kansalaisia tasapuolisesti. Me ei olla minkään eliitin asialla, me ei olla ylimielisiä, me tehdään toimenpiteitä ja politiikkaa, joka hyödyttää kaikkia kansalaisia. Tällainen viesti pitäisi kokoomuksen kirkastaa. Me ollaan tällä hetkellä ajauduttu aika pahaan maineeseen ja tämä pitää muuttaa. Millä tavalla aiot itse olla mukana kirkastamassa tätä viestiä muuta kuin varapuheenjohtajana? No tietysti kansanedustajan perusroolissa, mutta varapuheenjohtajalla on tärkeä rooli. Ensinnäkin tietysti hänen pitää pystyä toimimaan puheenjohtajan sijaisena erilaisissa tehtävissä, neuvotteluissa ja monissa muissa kysymyksissä, ei pelkästään missään A-studioissa tai muualla, mutta siis neuvotteluissa meidän pitää palauttaa erityisesti nuoren koulutetun sukupolven luottamus kokoomukseen siitä, että kokoomus on asiaosaaja puolue, pystyy rakentamaan vaikkapa leikkausten tai minkä tahansa kipeidenkin päätösten kautta parempaa tulevaisuutta. Tällä hetkellähän se huoli on siinä, että ihmiset alkaa karkaamaan, koulutetut nuoret alkaa karkaa johonkin vihreisiin ja muualle, missä puhutaan enemmän tieteistä, teknologiasta, hyvistä argumenteista, mitkä on päätösten taustalla. Meidän pitää palata niin sanotut kykypuolueeksi. Sillä oli välillä vähän huonokin maine, mutta siis osaajapuolueeksi, joka tuntee asiat perusteellisesti, olkoon ne vaikka monimutkaisiakin kysymyksiä. Millä tavalla ne väännöt siellä hallituksessa voitetaan? Ne voitetaan sillä, että me tiedetään pilkun tarkkaa, mitä me ollaan itse tekemässä, kokoomus. Meillä on tutkimustietoa niiden asioiden taustalla ja sen jälkeen me argumentoidaan niin hallituksen sisällä kuin julkisuudessakin muut kumoo. Ja tällä hetkellä kokoomuksella on tässä hommassa terästäytymistä. Viimeisenä kysymyksenä, milloin nähdään ministeri Häkkänen? Se on muiden käsissä varmasti. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Antti. Kiitoksia.